Joo, lähdetään tekemään video vakuutusyhtiölle tuosta autosta, niin saadaan toi kasko kunnolla käyntiin. Tää vaan löytää semmonen paikka, missä on ympärillä tilaa pyöriä ton kameran kanssa. Puhelimen kanssa siis. Livenä se pitää tehdä. Eli applikaation kanssa otetaan yhteyttä sinne vakuutusyhtiöön ja sieltä sitten joku, joka puhuu englantia, niin ottaa sen ja tarkastaa mun kanssa ton auton. Katsotaan miten menee. Sitä mä en olisi uskonut, että se vakuutuksen ottaminen oli niinkin helppoa Osarilla, mitä se oli eilen. Mut nyt sit toi automyyjä rupes vinkuun tuolla, että kun ei oo otettu samaa vakuutusta. Eikä se olisi pitänyt olla sama vakuutus, mikä tähänkin asti, ja et se on hänen nimissä. Eipä lukenut sopparissa mitään muuta kuin, että vakuutus pitää hankkia. No, katsotaan mikä vääntö siitä nyt sitten tulee. Tuntuu, että sen äijän kanssa saa vääntää kaikesta. If there is not too much car, I think it will be okay in here. Yeah. Let's do it here. Joo, kokeillaan tehdä se tässä etupihalla. Katsotaan kuin käy. Emäntä voi toimia sitten kuvaajana. Let's check how this will work. Tiimikäsittelypyyntöä sijaintijonossa on 1/1. Oh, they have coffee, lunch? Yeah. I didn't check that one. It's 11:50. And lunch break, when? 12. Still have 10 minutes. So I think they go lunch a little bit early. No joo, nyt tässä joutuu odottaa tunnin, enhän mä tota tajun. Mut kyllä tommonen pitäis nyt 10 minuutista tehdä, jos ne vaan olisi halunnut vastata tohon kutsuun. Baby, how many people calling? No, I'm number one out of one. So I'm only one. Videoistunto on alkamassa. Kylläpä menee kauan, 6 minuuttia. Tai ainakin se nyt muuttuu, että videoistunto on alkamassa. Tai sitten se huijaa, että mä jäin tähän odottamaan. Pitäisikö mun vähän pakittaa. Tää on parempi. No, ei oikeastaan. 8 minutes already. But why it changed? They will... Inspection is starting. I don't know why it changed. And we have very dirty car. Katsotaanpa kohta taas. 40 minuuttia, niin mennään kokeilemaan uudestaan. Jos vaikka pelais. Ja kuuma on. No niin, uusi yritys. Varmaan tuo puhelin olisi hyvä ottaa mukaan. Huono tehdä tuota videopuhelua ilman puhelinta. Toivotaan, että menee nyt vähän kivuttomammin tämä tällä kertaa. Varmaan repii se myyjä pelihousunsa, kun mä sanoin, että otettiin eri vakuutusyhtiöstä parempi vakuutus. Se vakuutus oli semmoinen, mikä ei oikein toiminut. Siinä ei ollut Ford dealershipin korjaamoa ollenkaan. Siinä oli vaan noita vaihtoehtoisia. Ja kun oli jotain 6,5 tonnin juttua korjannut, niin ne ei ollut korjannut osaa ollenkaan. Eli ne lommot siellä takana ja näin, niin ne piti korjata ja mitä ei ollut korjattu. En tiedä. Katsotaan. Mutta sopparissa ei lue, että pitää olla juuri se sama.
ja hänen nimissä. Ja se itse sanoi mulle niistä maksuistakin, kun mä maksoin ennakkoon, niin se sanoi, että ei, kun mun täytyy tehdä just niin kuin sopimus sanoo, niin tehdään niin kuin sopimus sanoo. Pääasia, että on vakuutus. Uusi yritys. Putsataan linssit, että on kirkas kuva. No niin, nyt on sitten jonossa 7. Now 7 people. Jee. Okei. Okay. Odotellaan 7. Nyt on 6. 6. I don't speak Thai. Oh, sorry, Mr. I cannot speak English. I will send agent call back. Call back. Can my girlfriend can translate? Okay, she can speak Thai. ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนสายกับคุณอะไรคะ สิริลักษณ์ค่ะ คุณสิริลักษณ์นะคะ วันนี้คุณสิริลักษณ์เตรียมบัตรประชาชนมาด้วยไหมคะ ไม่ได้เตรียมมาค่ะ มีใบขับขี่ไหมคะ Do you have a driver's license? ได้ค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณมาโก้นะคะ กด accept ที่หน้าจอค่ะ accept นะคะโอเคบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ด้านข้างใบหน้าหรือใต้คางค่ะSame this. Okay. Okay, you can swipe. 1, 2, 3. Okay, ค่ะ Thank you. ค่ะได้ค่ะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะโอเคค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะNo niin, eihän se mennyt vittu niin kuin elokuvissa. Nyt sitten ei käykään, kun se on toisen nimissä se auto. Minkä takia mä sain Volvo omalla nimellä vakuutuksen, vaikkei se ollut mun nimissä se auto. Nyt sitten pitää lähteä sinne Harbor Malliin taas. Hyi helvetti, kun haisee pahalta. Hyi vittu. Joo, eli nyt lähdetään sinne vakuutusyhtiölle taas. Käykö se vai eikö se käy? Jos se ei käy, ne palauttaa rahan, mitä mä en tosin ymmärrä. Ei Volvokaan ollut mun nimissä, mutta vakuutus tuli mun nimiin. Mä en jumalauta ymmärrä tätä. Of course, it's not our fault. It's their fault they not say yesterday. Joo, hankalaksi meni. Se on kai otettava se kallis paskavakuutus sitten. Ei siinä varmaan muu auta sitten. Jotenkin mä kyllä ihmettelin, että alku lähti niin hyvin rullaamaan. Todennäköisesti se ei tuosta vakuutusyhtiöstä sitten anneta sitä vakuutusta. Sitten jos se vakuutus menee jonkun toisen kuin mun nimille, niin sittenhän ne voi väittää vaikka ja mitä. Tai olla korvaamatta, kun se ei ole mun nimillä. Näistä koskaan tiiä. Mut en varmaan maksa 7 000 lisää siitä, että tohon huonoon vakuutukseen saa Fordin korjauksen mukaan. Tai että se on pelkästään Fordilla. So if they don't do the insurance, we call the number the insurance company give. I want to leave the car outside. It's too low. I don't know, can we use this parking or no? Because there is the condo. Condo?
Yes, upstairs. Olisi tossa kyllä ollut varjossakin parkkipaikka. Why not live here? Under the tree. I will smoke before we go. Huh? Can you move here? Siirretään nyt tohon varjoon. Jäi kyllä rööki vähän lyhyeksi. Autossa ei polteta. Se on yksi mikä on varma. En minä eikä kukaan muukaan. Se on siinä. Okei. Joo, ongelman nimi on nyt se, että syystä tai toisesta ne luulee, että tuossa autossa on vielä tonne diskopankkiin velkaa, vaikka ei ole. Se velka on maksettu pois. Se lukee kyllä tuolla sopparissa, että velka on maksettu. Mutta kun se vakuutus on otettu silloin, kun auto on ostettu diskopankin vekselillä, ja ne on myöntänyt sen vakuutuksen siihen, mikä on Muang Thai-vakuutusyhtiöstä. Niin sen takia se meni nyt vähän hankala. Nyt meidän pitää mennä sitten sinne diskopankkiin kysyä, että miten me maksetaan sen. Todennäköisesti ne osaa siellä sitten kertoa, että miten se maksetaan. Vaikeaksi menee. Se on sitten vähän reilu 18 tonni, 500 euro about. Kaiken näköisiä. No hello vaan. Nyt mennään sitten sinne diskopankkiin. Mä en tosiaan ymmärrä, miksi ne on jättänyt ton puomin noin alas, tai sitten se on pikkuhiljaa naruista löystynyt ja sen takia toi puomi on alempana kuin 180. Tää no näyttää aika lailla oikealta. Silti sinne pystyy ajamaan tuolla rangellakin. Anteeksi, rangerilla. Hyvä, että siirrettiin auto tuohon varjoon, ei ole niin kuuma. Täällä nimittäin on aika lämmin täällä ulkona. Okei, mennään diskopankkiin kattoo. I think diskobank have deal with Krung Thai. No Krung Thai. Muang Thai. We can do both, but it's better we take from the disco bank. Joo, matkailu avartaa. Mä kyllä selitin niille, että kukaan ei enää maksa pankkiin mitään velkaa tästä autosta. Kaikki velka on maksettu. Se yritti selittää, että kun se kävi tarkastamassa kysymässä vielä joltain esimieheltä, niin ne oli sanonut, että ei voi, että jos mä maksan tuolle auton myyjälle osaria ja auton myyjä taas maksaa vielä pankkiin osaria, niin he ei voi tehdä sitä vakuutusta, mutta kun ei vaan ymmärrä sitä, että autossa ei ole velkaa enää. Tietysti asia olisi helpottanut, kun tuossa sopparissa olisi liitettynä paperi, missä näkyisi, että koko velka on maksettu. So do you want we go check first? And ask this is next cycle, next year, for the next 12 months. Okay. What the fuck? And how we can find parking? Oh yeah.
I don't know what it say, but it go bang. Joo, nyt on kallis paskavakuutus hoidettu. 18 900. Ihan sikakallis paskasta vakuutuksesta. Ei niinku mitään järkeä. Mä olisin ollut toi ukko, niin mä olisin heti kun mä oon maksanut auton pois, niin mä olisin ottanut paremman vakuutuksen halvemmalla. Niin kuin, ei, jos ihminen on tyhmä, niin ihminen on tyhmä. Ei sille vaan voi yhtään mitään. Tyhmyydestä ei voi sakottaa. Vittu kun jää kauas. Now, the mental insurance is start to because it's include. So another one cannot use now. Tää on kyllä niin pakkomyynnin maa, että ei mitään. Mut pitäis se nyt olla tota auton ostajallakin järkeä päässä, ettei nyt tupla vakuutusta ota. Mä oon todella tyhmää.